Karim, saa mä kysyä sulta yhden juttu? Kusupa. Ei mä saa kysyä vai? Kusupa. Mitä sä sanoisit? Sano vielä. Mitä sä Janka? Kusupa. Itte olet kus... Hei! Nyt mä laulan sen. Mitä hän oppi? Mä vedän sulle kuule yhden biisin. Mitä? Nimätkin jutut naurattaa kun puhut. Sanakirja suhun tarvitten. Mä voin relaa, ei sulla järki pelaa. Läpät eris mielen viikainen. Tää biisi tuntuu vaikeelta, kun tää menee niin korkeelta. Sun aivoistasi puuttuu palanen, se on falafelin näköinen. Sun aivoistasi puuttuu. Esittäytyneet. Seuraavan katkon ajan voitte vielä äänestää suosikkianne. Sen jälkeen nähdään ensimmäinen haamojen kotiinlähtö. Nähdään kohta. Otetaan yhteiskuva.